Juu. Elikkäs totta joo. 20 tilaajaa on tullut täyteen. Suuret kiitokset siitä. Ja tässä on meikäläisen pänestä. Ei mikään kauhean ihmeellisemmin näköinen. Mutta mä kerron nyt tästä 20 tilaajan spesiaalista nyt ensin vähän. Tässä tulee olemaan alussa tää vlogi. Ja mä aion myös kertoa itsestäni tässä alkuvlogissa. Elikkä siis mun nimi on Aleksi Heinonen ja mä oon 12-vuotias. Mä asun Tampereella Kalkussa. Konsoli, millä mä pelaan, on Pleikkari 3 ja tietokone. Siinä itse asiassa taisi olla. Ja en tykkää mistään räpistä tai sellaisesta. Mä tykkään ihan rockista tai sellaisesta. Joo, eiköhän siinä ollut kaikki esittelyt musta. Noin. Joo. Se on moro.